No niin, ja tervetuloa tänne. Mikä tää on? Happy Biosin hillittömän siistiin maailma. Pistän pelejä vähän eteenpäin. Piti amnesiaa nauhoittaa. Sen takia mulla on toi naamakamera tuossa päällä. Mutta hei, mulla jää toi, kun pistin ton Windowsin uusiksi, niin on backupit toisella koneella. Toivottavasti, jos ei oo, niin sit jää customi vähän kesken ehkä taas pikkasen. Mut hei, ei anna tässä nyt häiritä. Sitten pitää tutkia seuraavassa elämässä ja katsoa tälle, mitä tapahtuu. Joo, nyt vedetään vähän siis Happy Wheelsia eteenpäin. Pantas play now, tämmönen kuin don't move, kabul, ja näin. Joo, tässä ei varmaan tarvi liikkua edes. Okei, nyt mennään. Sieltä tulee piikki ässimmekin. Oho, mitä? Joo, sinne mennään, sit pyöritään muijan pää irtos melkein. Sieltä tulee pallikot naama. Sinne lähti muija hirveä sykkeelle eteenpäin. Mitä siinä luki? En tiedä, siinä vetää jalka. Voltti, siinä oli jalka, jes. Näin, ja mennään eteenpäin. Mitäs siellä tulee vastaan? Hyppyri, mennään siitä, kun aropupu konsanaa hyppi siellä jossain mestoin siinä, mitä lukee Nevermind Happen, jotain siellä luki. En tiedä, mennään hirveä syke popedilla eteenpäin, kuoltiin sinne. Mitä voi kaikki tosi tuli? Alright. Joo, se oli semmonen aika helppo. Helppo. Mennään sit tuohon obstacle-faniin, katsotaan mitä tapahtuu. Alright, danger, laseri on jossain. Siinä on laseri. Joo, ei mennä sinne, mennä tänne näin. Nyt on hirveen kovalla, nyt on tämmönen joku hirveä half-pipe tässä. Näkään Tony Hawkki. Ollaan pyörän kyydissä, vedetään etuperin kuperkekka taaksepäin ja mennään tosta, sieltä tuli joku piikki. Aha, keulittiin vähän, että on yli ja mitäs tossa jotain pomme, ei ollut kuin noita tommosia piikkipalloja, mitkä pyörii vaan tossa tulee vähän ikävästi, ei haittaa, siis mennään eteenpäin, ole varovainen, en oo, oi helvetiläinen, tuli melkein kuolema, ei edes tullut, vähän jännitti pikkasen, jo nyt mennään, joo se vaan pyörähti tolle ihan, että mitäs siinä lukee? Joo, mennään tänne näköjään tänne ala, joo, ei, kun käsi irtos, ei haittaa, se menee siellä, otetaan se kiinni. Sinne jäi taakse, ei haittaa, ei tarvita kättä tässä pelissä näkään. Mennään täysin siitä, niin nyt on jotain lasia pään läpi mennyt, jos siitä on finish line täällä jossain. Joo, sit mennään, mitä, keulutaan näkään, ei, mennään eteenpäin. Joo, mentiin, well done, näin joo, elämä hymyilee. Ehkä, joo, Steam Train 3 demo. Alright, pannetaan se tosta noin, mitäs tää tapahtuu? Ei tapahdu mitään, hirveet sinissä, aha, nyt ollaan tää. Joo, Steam Lokomotiv. Okei. Pan Space ja vedän ely ylöspäin ja full steam ahead. Mennään paluu tulevaisuuteen, me lähdetään sit lentämään vaan tälleen näin niinku siinä leffassa olikin kyse ja sit ollaan niinku ET taivas. Ah, siellä vedetään voltti. Ihan Jeesus. Näin, mennään. Palokunta tulee käymään. Okei. Mitä? Joo, en mä tiedä. Mennäänkö tästä? Mennään sinne eteenpäin, siellä on kivempaa. Ei jäädä tähän pomppiin. Hirveä ukko saastana. Ihme mies MacGyver siellä kuskina taas. No mennään tosta takavoltilla. Etuvoltin mennään sitten tänne päin. Näin. Siin on taas pomppi juttu. Tälle eihän, että mitäs onko mun nautukset etkä päälle. Joo. Nyt ollaan tälleen. Näin mennään. Onks me vielä rata alla? Oonhan siellä alla. Kaikennäköis hullu juttu. Mennään eteenpäin. Siinä on joku punainen tommonen jutska. Se oli ratavaihde. Hypätään tässä rataa. Oli vähän kiskot tolleen. Näin mennään sit voltille eteenpäin. Siellä on ukkeli kyydissä niinku ihan ihmeessä. Joo, nyt mennään tälleen päin ja näin. Onneksi ketään kyydis muuta kuin tuo kuski. Kuka siinä oli, kukko? Hirveä tommonen kirves oli kädessä. Oli kirvesmies. Siellä on näköjään tommonen loppukevennys. Okei. Okay. Joo. Se oli semmonen. Mennään tosta exit menu. Glass. Kuulostaa aika lasiset meiningiltä. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Tähän pitäisi kyllä saada tommonen ihmemies MacGyver. Oh. Joulupukilla oli tontut siinä. Otetaanko tommonen papperainen? Okei. Okay. Number one, glass break. Number two, glass spin. Number three, glass fall. Tai fail. Mennään faili. Okei, okay. Break the fucking glass. Sieltä mennään. Oh, ukkeli. Ai niin, tässä oli kuin turbo boosti tässä papan vekoittimessa. Hui, mentiin tekemään taaksepäin. Noni, mistä se tuli turbo boosti? Oh, mitä hitto? Nyt ihan väärinpäin noin. Hoi. Meneehän papparan eteenpäin. Joo, nyt turbo boosti, oho! Hirveä mies. Veti tolleen. Vedetään toi takaisin tolleen. No niin, hei, älä nyt pelleile yhtään. Ei tuu pelleile tänne. Onks nyt oikeinpäin? Ei varmaan. Nyt turbo, joo, ei ollut oikeinpäin. Noin. Sit meet, äijä. Tai lähtee henki. Varmaan nytkin lähtee sinne, niin pää läpi vaan näin. Ei tapahdu mitään tolleen. Mennään taaksepäin. Sitten painetaan jarrut, ei painetaan kun eteenpäin, se ei ole jarru. Näin, nyt lähtee. Lähtee vessajunasta.
No ei lähes lähe. Aika niihkeetä. Pitääkö tää ottaa kuin hirveä vauhtia ja sit räjähtää ääsi siihen lasiin. Katotaan. Ei katota ole vähän vauhtia, sit mennään näin. Siellä tullaan tyssyn päälle. Sinne vähän räjähti, eikä ees räjähtänyt. Pikkasen meinas. Noni. Jarruu nyt saastana, ukko. Painan sinne, niin painuta eteenpäin. Sitten taas kaasupohjaa, Jeesus ohjaa, nähdään ei sinne räjähti, sata paukkuu 16 tuntia ja sitten spinnaa. On se niinku spinning glassi tässä näin. Oh fuck, vähän tuli hyvä juttu, spinning glass. Joo. Spikke. Joo, siinä spinnailee, mennään tälleen, ota tossa tolleen vauhtiin. Tuo on kyllä lävistää meidän säkit, mutta ei saa haittaa. Ei täällä varmaan... No, pistää eteenpäin sitä tuolis. Nyt mennään näin! Tästä vaan räjähti saastana, ei haittaa. Mennäänkö johonkin päin? Mennään tonne noin. Siinä niin! Kökötetään tässä! Ei kökötetä, pistää jarrut taaksepäin. Joo. Sitten taas... Kaasupohjaan! Joo, sinne jähti alle, tuli vähän hilloa sisältä. Ei haittaa, siellä pyörimään pää. Jää kaasukin pohja. Ei oo tässä semmoista kill switchiä näköjään. Painetaan menuja. Painetaan tota restart level koko ajan uudestaan. Mennään vaan täysin. Siitä niin sinne jäi. Noin kädet irtosi jalat pääs. Mitä? Joo. Ja kun kädet on velos. Jalat kuoli. Ei haittaa. Vähän tulee nyt hilloa tuot ääsit, mutta ei haittaa sekään. Joo, mennään täysin. Mennään täysin siitä läpi vaan. Noin. Siellä lähti karkuun jalka. Toinen jäi tonne hengaa. Yksinään ihmettelee mitäs tapahtuu. Vähän kylmä varmaan siinä kotkujen verikierrä. Joo, siellä ei haittaa mistä. Nyt mennään. Ukko tulee sen päälle ja räjähti. Hillo tulee sieltä sisältä. Noin. Ehkä me kokeillaan jotain tosta aika hirveen näköistä meininkiä, kun hillo vaan tuli. Joo. Jungle ball throw. Okei. Okay. Heitellään jungle ballseen. Mistä sitä ottikin? Spasesta. Sinne meni. Aha, pallit irtos. Lähti. Sinne. Joo, varmaan lähtee taas palli. Noni. Ei oo enää palleja tällä ajalla. Mihinkä tää menee? Helpii tuli sieltä. Wow. Vähän siisti. Ota sit. Siitkin heitä sinne. Sinne niin. Joo. Eski ja R. Näin mennään. Ota kia heitä. Sinne kuoltiin. Noin. Tikkuu tuli piikki. Kusen naamaan. Joo. Ota sitkin. Heitä sen kauas. Eiku kauas. Kauas menneisyyteen. Palli irtostas. Otahan sitkin. Heitä sinne niin. Aika nätisti meni sinne. Saatiin pallit takaisin. Kolme bossia tulee nyt. Hei, nyt menee kauas! Mitä sieltä tulee? En tiedä. Ei voi tietää. Oi! Mikä se oli? Hirveä paukku kuuluu. Nyt mennään! Sinne niin, mennään. Joo, en tiedä mitä tapahtuu. Mitähän se oli yksi? Se oli semmonen niinku tuntematon juttu. Tuntematon sotilas. Mene sinne viimeiseen! Ei, try again. Nyt tulee paukku kuolemaan. Ah! Olisi pitänyt pistää käsi eteen, tai pallo eteen. Ah, nyt lähtee pallo. Sinne, niin ottikin sinne menee nyt. Yksi pallo lisää. Ennen kuin alaa. Eikö ota pallokin? Uudestaan mennään. Sinne vaan. Täysin helppii tulee. Nyt menee viimeiseen. Ei mennyt kuin suoraan tuonne try againiin. En saanut koittaa geni. Hui hitto, ota kiinni siitä ilmasta. Ei ottanut, otti kiinni jostain jutusta. Nyt menee! Yes! Winneri nyt suottana eleämään hymyinen. Hei, Ecolite Verdex, okei. Exit menu. Mitä sitten? Neon Rape Swing Fun. Mitä? Eiku, Neon Rope Swing Fun, okei. Okay. Okei, okay, ota kiinni. Pidä kiinni. Joo. Pyöritään tässä vissiin. Wihii! Hyppä sinne, sinne niin. Ota sit kiinni. Holy gas! Mikä gas? Kaasu. Kiipee sinne. Siitä vaan! Sinne niin! Eiku toiseen suuntaan! Siitä niin, swingat. Swing! Sinne niin! Mene! Joo, sinne! Vähän selkäjumppaa. Nyt mentiin. Tänne näin. Mitä tää alhaalla? Piikke! Vähän hullu. Pistä R eteenpäin. Näin. Menehän mato sinne eteenpäin. Päästään taaksepäin. Eiku johonkin päin. Siitä niin, ei, mitä hittoa? Älähän pyörit tolle, ukko. Hyppät sinne niin. Siitä niin. Sit otat kiinni jostain. Pidä kiinni itsestäs ja niistä, jotka kärsii piikestä. Joo, otahan siitä taas kiinni. Kokeillaan vielä kerran.
FPS on 30. Ei haittaa. Homma toimii. Tai sitten toimii. Mene sinne. Otettiin siitä kiinni. Pyöritään tälle ja näin, mennään tänne näin. Sitten mennään tästä, boss. Sitten tulee se päälle näin. Mennään tonne päin. Siellä on spiikkejä taas. Ei nyt kokeillaan vielä kerran. Hyvä taktiikka on nyt. Semmoinen, että voitetaan. Eikä. Tsiikatkaan. Mennään vaan. Se on lapamato tuo tossa noin. Mennään tästä tälleen näin. Kerje. No vähän lihaksiin kosketeltiin. Mitä? Joo. Sitten mennään näin päin. Sitten otat tsiikki. Mennäänkö alaspäin? Joo, mennään alas liukumäkeen. Sitten on tämmönen ruori tässä, kun ollaan tänne. Hei, helvetti. Nyt mennään exittiin, ei haittaa. Joo. Segway, bottle run, okei. Okay. Tässä on jotain tekstiä. Voitto. Siinä ei kestänyt kovaa päärää hetki vielä. Okei, ei haittaa. Okei. Fun run. Okei. Okay. Noob. Jamie. Me. Okei. Okay. Good. Great. Pro. Expert. Hyvät tarjoukset. Jumala. Chuck Norris. Häkkeri. Mene eteenpäin, häkkeri. Sinne mennään liikutaan ilmassa. Sieltä tulee ja kuolemalekijää. No, mitä? En mä tiedä. Hyvä biisi. Päätä huito. Mummo hukkuu elämään. Ah, nyt räjähti! Mitähän tässä pitää tehdä? Jarrut päälle. Aika kovat tuulettimet, kun niskat räjätään. Muksu on siellä ihan hirvees hillos. Ja nyt saatiin joku kohta, jossa räjähdettiin. Viimeksi päästiin niinku sinne ihan saastaan kauas. Ilman, mitä tapahtuu. Mennään mä täysin. Mitähän tässä pitäisi tehdä? Panna eteenpäin nappi. Mene nyt eteenpäin, saatana. Mene eteenpäin. Me Jeesus. Chuck Norris. Häkkeri. Kädet irtos. Ei haittaa. Nyt mennään, saatana, voitettiin. Homma toimii jo. Elämä hymyilee. Voitettiin koko elämä. Yes. Näin menee. JP Seven Ways Die. Katsotaan vielä semmonen. Press the button. Ei se nyt halua painaa sitä. Noin. Okei. Okay. Päästäänkö me eteenpäin? Joo, päästään. Pam, sinne räjähti muksu. Semmonen. Ja tommonen. Mikäs täällä on? Pommi. Sieltä varmaan tulee muksu hirveä sykkeä, kyllä. Ja nyt on joku levitaatio muksu tossa, no kun painetaan totona, niin gravitaatio tippuu alaspäin, kyllä. No, ja sieltä tuli hillo. Harjauksessa on. Se ei vaan kuoli itekseen. Joo, hyvä. Painetaan sitä. Okei, siellä on tommonen joku pyörmyrsky vortex hullu systeemi. Nyt tulee... Okei. Nyt tulee joku hirveä räjähdys. Spieri tulee jostain. Päähän varmaan. No, sinne räjähti. Hyvä juttu, nyt painetaan. Ja, aato tulee. Siinä on hirveä tuonne puukko. Ukkeli on siellä piilossa. No, sinne posati. Onks tää tätä nykypäivä lastenhoitoa? Thanks for playing. Okei. Okay. Raid 5. Mitäs se reittaa? En reittaa ollenkaan, panna vaan exittiin. Fuck the system. Joo, kokeillaan vielä toi Neon Climberi. Okei. Okay. Tää ei toimi aina. Älä muutuko, luiku. Okei? Okay. Ei liikuta sitä. En liiku ollenkaan. No vähän liikun pikkasen silleen ja ennästi tälleen ja mennään tonne päin. Go here. Okei, okay. Myöllä tää. Tip the wheel. Hui helvetti, nyt mennään eteenpäin. Tää nyt pää irtos melkein. Ei haittaa. Noi, mennäänkö? Mennään tonne, mennään tonne. Sinne niin näin, piuu ja näin, ja irtos käsi ja homma toimii ja näin, räjähti päämerkeä. Kokeillaan uudestaan, oliko helvetin kova. Noin, sieltä räjähti suolet pihalle. Suoliston räjähdys. Kuulostaa aika pahalta. Näin, 8.63 sekuntia, näin mennään eteenpäin, jes. Exit menu. Joo, jatketaan tähän näin, jätetään ensi kerralla lisää. Jatketaan, kun jatketaan. Joo, nähdään siellä päin näin päin. Moro, moro.